Tapahtuman nimi on Mitä tapahtuu huomenna kohtaamiselle, eli me halutaan nimenomaan puhua semmoisesta hyvästä rakentavasta kohtaamisesta. Eli me ollaan vähän sitä mieltä, että ollaan ajauduttu tämmöiseen somekuplien ja vihapuheen maailmaan, missä meillä on tavallaan kaikki ne mahdollisuudet ja välineet keskustella toistemme kanssa hyvin, mutta sitten jostain syystä se ei kuitenkaan onnistu kovinkaan hyvin. Eli me haluttaisiin parantaa kohtaamisen laatua ja sitä sitten pohditaan tässä tapahtumassa. Timo Honkelan rauhankoneyhteisö, niin he katsoo asiaa tosi teknologiakeskeisesti, että he on pohtinut paljon just tätä tekoälyä ja sen mahdollisuuksia. Sitten CMI tietysti ajattelee ehkä tämmöistä yhteiskunnallista tasoa ja just niitä maailman hankalimpia konflikteja ja haluaa löytää niihin jotain uusia ratkaisuja. Ja sitten meitä Ellun kanoja kiinnostaa tietysti kommunikaatio ja viestintä ja ehkä semmoinen arkipäiväisempi taso, että mitä me kaikki voidaan tehdä tälle asialle, jotta asiat olisi paremmin tulevaisuudessa. Rauhankone on siis professori Timo Honkelan idea ja se ei ole mikään yksi yksittäinen kone, vaan se on monien tämmöisten tekoälyyn pohjautuvien sovellusten kokonaisuus. Ja niillä on tarkoitus sitten saavuttaa hyviä asioita, muun muassa auttaa meitä ihmisiä ymmärtämään toisiamme ilman, että tulee väärinymmärryksiä ja sitten toisaalta ymmärtämään sitä toisen vastapuolen näkökulmaa, että mistä käsin hän niin kuin puhuu tai on siinä keskustelussa mukana. Ja viime kädessä sillä sitten yritetään myöskin parantaa ihan tämmöistä niin kuin yhteiskunnallista tasa-arvoa ja demokratiaakin.